Toni Uimonen, olemme täällä Kolmensepä-patsalla Helsingissä. Mitä täällä on tapahtunut? Täällä on vallattu vaalimökkejä ja tarkoituksena on kertoa suoraa sanomaa kadulta, kuinka ihmiset elävät asunnottomana kaduilla. Olet itse asunnoton, tai siis helsinkiläinen asunnoton. Joo, kyllä. Mä oon 2,5 vuotta ollut Helsingin kaupungin asuntojonossa kiireellisyysluokka 1, eli mikä on kaikkein kiireellisin mahdollinen luokka, ja kämppää ei vaan kuulu. Helsingin kaupunki laiminlyö omia lakisääteisiä velvoitteitaan, ja olen oman asiani puolesta täällä taistelemassa. Eli teillä ei yöllä varmaankaan tälle tilalle ole käyttöä. Siis täällä on auki. Ollaan täällä auki. Niin, eli me ajateltiin, että jos me tämä yö, kun te ette ole auki, niin annettaisiin tämä asumiskäyttöön. Sitten saatte huomisaamuna siis tämä mökki. Mä en kyllä voi luvata sitä. Mä voin soittaa meidän toimistotyöntekijälle, mutta mä en voi itse luvata sitä. Joo. On hyvä, että ehdokkaat tuntee monenlaisia ihmisiä. Niin, joo. Totta kai. Mutta silloin lauantai sunnuntai välisenä vielä tää on nyt, kun tää on koko yön auki, niin silloin tietysti voi tulla niin sillä lailla. Ajatus nyt olisi se, että tässä olisi niin lämmin mökki. Mä keskustelin meidän toimistotyöntekijänä, me ei valitettavasti voida ottaa tänne syöksi. Tää nyt ei pelkästään kaunis pyyti, vaan ajateltiin valvota tää. No, me pistetään tää lukkoon, jotenka se ei tule onnistunut valitettavasti. Me autettaisiin mielellään näin. Eli tää on nyt SDP-virallinen kanta, että asunnottomuus toimitaan. Ei, mutta me ei voida tänne meidän mökkiin. Me ei voida meidän asunnottomuudelle mitään. Me ei valitettavasti voida meidän vaalimökkiin majoittaa ihmisiä, koska me ei tiedetä, meillä ei ole mitään takuuta siitä, että missä kunnossa tämä asia on. Ja tästä ei ole tehty mitään aikaisemmin sopimusta, jos te olisitte aikaisemmin tästä ilmoittanut, niin ehkä me oltaisiin voitu jotain asiaa tehdä, mutta me ei voida valitettavasti jotain. Suvi Rihtniemi, asunnottomat tunkeutuivat kokoomuksen vaalimökkiin ja heidät poistettiin sitten myöhemmin poliisin toimesta. Mitä täällä tapahtui? No, he tulivat meidän mökkiin ja heillä oli asiaa ja he halusivat kertoa asunnottomuudesta. No, heistä ei kaikki ollut asunnottomia, mutta keskustelimme tästä asiasta ja asunnottomuushan on vakava ongelma ja Helsingin kaupunki on tehnyt aiesopimuksen valtion kanssa, että meillä on tarkoitus yrittää puolittaa asunnottomuus ja meillä on hyvä ohjelma siihen kyllä. Ja keskustelemme ihan asiallisesti heidän kanssaan ja sitten osa heistä poistui, kun he oli saanut asiansa kerrottua ne rauhallisesti pois ja sitten viimeisten kohdalla, kun poliisi ilmestyi paikalle, niin he lähtivät pois.